Tervetuloa kanssamme tänne Ruotsin risteilylle nimeltä valitsemattoman yhtiön kanssa. Minä olen Mariana. Minä olen Kaisa. Haluaisimme tällainen objektiivisesti arvioida laivan palveluita ja antimia. Niin kuin huomaatte, täällä on paljon iloisia ihmisiä, jotka viihtyvät. Niin varmasti mekin. Mennään katsomaan, mitä täältä löytyy. Ja täällä laivalla majoituimme C-luokan hytissä kakkoskerroksessa autokannin alla. Se on tosi niin paha, mitä se kuulostaa. Meillä on täällä oikein hyvät olevat. Meitä on täällä 2 hytissä ja meillä on varattu jopa 4 sänkyä. Eli oikein hienoa. Hytistä löytyvät myös omat saniteettitilat. Ja pyyhkeet. Täällä kelpaa olla. Täällä Ruotsin laivalla on myös kansi, jolle voi tulla ihastelemaan auringon laskua näin illalla. Ja täällä on myös laivan henkilökunta ystävällisesti huolehtinut turvallisuudestamme. Täältä löytyy pelastusrenkaat ja myös hieman ylempää kokonainen pelastusvene. Oikein hyvät turvajärjestelyt siis. Huolissaan ei tarvitse tällä laivalla olla. Tosin kannattaa varoa kaiteen läheisyydessä, ei kannata mennä roikkumaan siitä. Se voi olla hengenvaarallista.